Näin kevään korvalla on kiva pistää vähän kotia uusiksi ja siksi tultiinkin tänne Insight-liikkeeseen Kauppakeskus Viisariin kyselemään vähän vinkkejä, että miten sitä kotia voisi piristää. No, kesällä on just kiva laittaa vähän niitä talvitavaroita pois ja paksut huovat pois ja paksut tyynyt pois ja sitten vähän kevyempää torkkua, kivaa värikästä tyynynliinaa. Sitten meillä on uusia koreja tullut, millä on kiva laittaa vaikka vähän kylpyhuonetta, eteistiloja, vähän penkkiä. Just tämmöisiä pieniä tavaroita, mitä meillä on uusia, niin niillä on aika kiva sitten laittaa koti taas keväiseen kuntoon. Te olitte mökkimessulla esittelemässä vähän vaihtoehtoisia ratkaisuja perinteiselle mökkeilylle. Joo, meillä on tullut uusi tuoteperheläinen, uusi villa. Eli me oltiin mökkimessulla tosiaankin villan kanssa ja nyt villa on saapunut tuonne meidän pihaan, että mennäänkö vaikka katsomaan. No niin, tässä on tämä meidän uusi villa. Joo, täällähän näyttää hienolta. Kattoon ainakin korkeammalla kuin tuossa bungalovissa. No joo, tässä on hyvin erilainen sillä mielessä, että tässä on harjakatto ja on valoisuutta ja on ilmavuutta eri tavalla kuin bungalovissa. Entä mitä samoja ominaisuuksia bungalovissa on sitten kuin tässä? Periaate on hyvin samanlainen, eli voit tosiaankin myös muokata niin kuin oman näköiseksi. Ikkunat, ovet voi vaihtaa omille niin kuin paikoille, mitkä on niin kuin ne siellä tontilla sopivat ja tosiaankin tuodaan ihan samalla tavalla valmiina perille asti, jos vaan sallii sen. Toki voidaan tehdä elementeistä tai sitten koota siellä paikan päällä. Eli jos järvenrantatontille vaan on tilaa, niin sinne viedään sitten villa valmiina ja kamat sisään ja siitä viettämään lomaa. Joo, avaimet käteen periaatteella.